Kuuntelet Ihmisyyden lähteillä -podcastia. Vieraana on pastori Marianna Toiviainen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Me puhutaan Marianan kanssa tänään armosta ja anteeksiannosta ja minä olen Katri Saarela. Kuule Marianna, anteeksi antaminen ja anteeksi pyytäminen on aika vaikeaa. Minkälainen anteeksi pyytäjä sinä olet? Joo, nehän on sillä tavalla vaikeita asioita, että niissä tulee aika alastomaksi tavallaan ja asettaa itsensä semmoiselle hyvin tuuliselle paikalle. Mä oon itse asiassa itse semmoinen ollut aika semmoinen kova niin kuin anteeksi pyytelijä, mutta ehkä sellaisesta vähän niin kuin väärästä näkökulmasta, että mulla on ollut tapana jotenkin pyrkiä semmoisella tiiviillä ja jotenkin niin kuin ylitsevuotavaisella anteeksi pyynnöllä niin kuin ohittamaankin vaikeita tilanteita ja jotenkin käyttämään sitä ehkä sellaisena niin kuin pakoreittinä sen sijaan, että se olisikin semmoinen niin kuin totuuden kohtaamisen tila. Että mulla on ehkä semmoista niin kuin itselläni historiassa ja olen pyrkinyt niin kuin opettelemaan siitä ehkä enemmän kohti sitä, että se on semmoinen pysähtymisen mahdollisuus ja tosiaan niin kuin itsen näyttämisen ja myös semmoisen häpeän kohtaamisen mahdollisuus. Että mä ajattelen, että niin anteeksi pyytämisessä kuin anteeksi antamisessa ei voi kiiruhtaa asioiden edelle, vaan täytyy niin kuin pystyä pysähtymään niihin ja kestämään sitä tilannetta, jonka se tavallaan meille maalaa. Mm. Mä itse tunnistan aika paljon samaa itsessäni, mitä sanoit, että on sellainen, että on heti pyytelemässä anteeksi alkuun. Ehkä just se, että yritetään vältellä sitä konfliktia tai niitä vaikeita asioita. Että kyllä tuo niinku anteeksi antaminen ja pyytäminen on kyllä sellainen, mikä pistää ihmisen aika nöyräksi. Mitä sä ajattelet siitä? Kyllä. Ja siis jollain tavalla niinku anteeksi pyytäminen on semmoista aitoa katumusta. Ja katumus jotenkin ilmaisee sen, että mä ymmärrän sen, että mä oon tehnyt nyt jotain, mikä vaatii sulta paljon, että sä voit antaa mulle anteeksi. Että se on semmoinen niin kuin nöyrtymisen paikka ja semmoinen ilmaus niin kuin siitä, että mä tunnustan, että asian tila on tämä. Ja mä jotenkin oon valmis myös kohtaamaan itsessäni niin kuin sen pimeyden ja joskus jopa semmoisen niin kuin toistuvan. Useinhan ne meidän elämässä ne tavallaan semmoiset asiat, mihin me kompastutaan ja missä me satutetaan ja rikotaan, niin ne toistuu valitettavan samanlaisina. Niin se on myös sen kestämistä, että tämä tapahtuu jotenkin uudelleen. Ja mä oon taas itteni kanssa jotenkin tässä samassa tilanteessa. Vaikka mä itse ajattelen, että se ei ole koskaan ihan sama, koska elämä on muovautunut meissä. Mutta, ja pystytään ehkä syvemmin ymmärtämään niitä asioita, joita on tapahtunut, mutta se on niin kuin sen tyyppinen nöyrtymisen paikka. Mm. Niin, siinä on just se, että haluanko kehittää itseäni, eli otan tavallaan myös opiksi itsestäni, vai haluanko tavallaan myös jäädä sit siihen paikalleen ja aina teen niin kuin niitä samoja virheitä. Että siinä on montaa eri, tai muutamiakin tapoja kohdata asiat, mutta anteeksi antaminen, niin siis se on sellainen, että jos niitä patoo niitä asioita, niin äkkiä ne patoutuu niinku tunnesäiliöön ja ne pitäisi ensin käsitellä, jotta asioista päästään eteenpäin ja ihminen muuttuu äkkiä kyyniseksi, kun hän patoaa pitkään vihaa ja turhautuneisuutta. Mm. Että sekään ei ole sitten hyvä. Et tuntuu, että aika paljon Suomessa on sitä, että ihmiset ei puhu. Että sitten ollaan hiljaa ja hyväksytään kaikki tai myhäillä itsekseen. Niin. Ja sitten toisaalta mä oon myös pyrkinyt ajattelemaan, että anteeksi pyytämiseen ja anteeksi antamisen, tai anteeksi saamiseen ja anteeksi antamiseen, miten ikinä, niin prosessit voi olla myös aika erillisiä. Että on mahdollista antaa anteeksi ilman anteeksi pyyntöä tai ilman niin kuin toisen ihmisen prosessia tai läsnäoloa siinä. Että se on enemmänkin semmoinen niin kuin keino laskea irti ja jättää niin kuin
vähän niin kuin joku sellainen kivinen reppu, niin jättää se tavallaan niin kuin ojan reunalle ja jatkaa vähän kevyempänä eteenpäin. Vaikka se samalla niin kuin vaatii myös sellaista ehkä vähän jopa alistumista tai jonkunlaista niin kuin myöntämistä, sen tilanteen todellisen laidan myöntämistä. Mutta se on myös hyvin syvällä tavalla semmoinen hoitava ja puhdistava prosessi. Ja muistan montakin kertaa rippikoululaisten kanssa, kun ollaan keskusteltu anteeksi annosta ja sen semmoisesta radikaalista luonteesta, mikä sisältyy tähän kristilliseen ymmärrykseen ihmisyydestä, joka on aika niin kuin iso kutsu, niin nuorethan elää tämmöisessä vahvassa oikeudenmukaisuuden maailmassa ja heille niin kuin oikeus on kauhean tärkeää, että asiat tapahtuu oikeudenmukaisesti ja armossahan ei ole oikeudenmukaisuutta, vaan se on aivan toisenlainen maisema. Niin heidän on ollut usein vaikea niin kuin hyväksyä sitä, että asiat pitäisi antaa anteeksi, että se on niin kuin kohtuutonta ja väärin. Mm-hmm. Ja silloin me ollaan tehty semmoisia hengellisiä harjoituksia, että me ollaan niin kuin opeteltu anteeksi antamaan salaa. Niin, että kenenkään maailmassa ei tarvitse siitä niin kuin tietää yksin Jumalan ja ihmisen itse. Että anteeksi antaminen, sen ei tarvitse olla julkinen ele, eikä sen tarvitse ihmisen, joka esimerkiksi on satuttanut sua, niin hänen ei tarvitse niin kuin tietää sun prosessista, jos et saa valmis sitä jakamaan. Että se on tavallaan sun sisäinen matka. Ja samalla tavalla mä ajattelen myös anteeksi pyytämisestä ja niin kuin syyllisyyden kohtaamisesta. Että se ei ole aina mahdollista suhteessa esimerkiksi siihen ihmiseen tai niihin asioihin, joita on niin kuin loukannut, vaan se voi olla myös semmoinen oma prosessi siitä oman niin kuin rikkinäisyyden kohtaamisesta, josta voi sitten jatkaa eteenpäin vähän niin kuin toisenlaisena tai toisenlaisia niin kuin maisemia kantavana ihmisenä. Hmm. Toi on tosi tärkeä näkökulma, kun usein ollaan totuttu siihen, että pitää niin kuin sanoa anteeksi. Lapset opetetaan heti, että pyydä anteeksi. Ja meillä on aika vahva se kulttuuri. Joo, ja välillä siis mietityttää se lasten, mä en osaa nyt sanoa, että kuinka yleisesti niin tapahtuu, mutta vähän se semmoinen niin kuin pikaprosessi, että sinä pyydät anteeksi ja sinä annat anteeksi ja sitten jatketaan leikkejä. Ja joskus tuntuu, että se on vähän semmoista niin kuin yksinkertaistettua, vähän niin kuin tämmöistä kauppatavaraprosessia, että ei ehditä oikeastaan edes käsitellä niitä syyllisyyden kysymyksiä tai sitä, että miltä se on tuntunut se rikkominen siitä, jota on rikottu. Että jotenkin toivoisi, että ne sovitteluprosessit voisivat olla pikkasen syvällisempiä kuin niitä, että pyydä anteeksi ja anna anteeksi, koska niin ihminen ei pysty, lapsikaan, kukaan meistä pysty niin kuin loikkaamaan semmoiseen anteeksiantoon, vaan ne on niin kuin ihminen pystyy antamaan anteeksi siinä vaiheessa, kun hän on siihen oikeasti valmis. Ja enemmänkin voisi auttaa siihen suuntaan, että miten päästäisiin kohti sitä, että me ollaan valmiita pyytämään anteeksi ja antamaan anteeksi. Ja siihenhän liittyy totuus hirveän vahvasti, että me ei voida niin kuin sovintoon loikata ennen kuin me ollaan käsitelty sitä, että mikä on totuus, mitä on tapahtunut ja miten me esimerkiksi eri osapuolet se totuus ymmärretään. Ja kellä siinä on ollut valtaa. Ja siinä on niin kuin hirveän paljon kysymyksiä. Ja sen takia semmoiseen ihminen ei voi niin kuin hypätä anteeksiantoon tai armoon, vaan hän niin kuin kulkee sinne. Ja se on usein pitkäkin prosessi. Mm. Niin mä kans mietin myötätuntoa ja siis sitä. Päiväkodissa aika paljon tällä hetkellä itse asiassa opetetaan myötätuntotaitoja. Sitä, että asetutaan miettimään, miltä itsestä tuntuisi, jos asia olisi sattunut vaikka mun kohdalle, mikä on tosi, tosi tärkeää ajattelua, niin kuin ihan kaikessa tässä elämässä. Mutta se on totta, että niin kuin sanoit, että totuus on aina, siinä on aina ne kaksi puolta, että mikä on kenenkin totuus. Että se ymmärtäminen, niin siitä se lähtee ja se niin kuin purkautuu. Ja se, että uskaltaa kohdata ja uskaltaa niin kuin nähdä ne. Et esimerkiksi itse kun olen eronnut, niin totta kai siinä on niin kuin kaksi avioeroa 1,5 vuotta sitten, niin olen antanut anteeksi sen, mutta just se, että niin kuin, totta kai siinä tulee loukatuksi. Mutta siinä täytyy tajuta aina, että on kaksi tarinaa ja kaksi kokemusta
Ja se on ihan yhtä totta, ne molemmat tarinat siinä. Mm. Kyllä, ja sehän on äärimmäisen niin kuin haastavaa aina. Äärimmäisen ja nöyryyttävää. Kyllä, ja ainakin mun oma kokemus on niin kuin se, että nämä anteeksiantoprosessit on niin kuin kaikista vaikeimpia näissä meidän niin kuin lähisuhteissa. Kaikista läheisimmissä suhteissa, missä asettaa itsensä jo lähtökohtaisesti hyvin haavoittuvaan asemaan ja antaa itsestään jotain ja haluaa luottaa toiseen ihmiseen. Ja sitten me ihmiset, jotka ollaan keskeneräisiä tässä maailmassa, niin raadellaan toisiamme eri tavoin. Ja sitten jotenkin se toisen tarinan kohtaaminen ja kestäminen voi olla hyvin, hyvin haastavaa. Ja joskus myös sitten taas toisaalta niin kuin toisinpäin mä ajattelen, että myös on tärkeää, että meillä niin kuin syntyy sellaisia terveitä rajoja. Että tässä on mun rajaa ja tämän yli ei voi kävellä. Ja tämän, niin kuin, että minun sisälle ei niin kuin pääse minun ihon ohi, vaan jotenkin, että se raja suojaa minua. Ja silti mä voin käydä esimerkiksi toisen ihmisen kanssa keskustelun siitä, että mikä se on se hänen tarina, miten hän näkee tapahtuneet asiat. Mutta samalla se, että niin kuin minun rajan yli ei astuta. Mm. Että pitää olla semmoinen turvallisen tilan mahdollisuus. Ja se, että kenelläkään ei ole oikeutta niin kuin hajottaa mun minäkuvaa tai ymmärrystä maailmasta. Tai jotenkin myös se, että kun kohdataan se, että kuinka paljon on rikottu niin kuin itseä ja toista, niin samalla sit meillä on kuitenkin tässä maailmassa kutsu niin kuin elää. Että meidän on pakko elää. Et me ei voida myöskään jäädä siihen, että näin kamalia ihmisiä me niin kuin ollaan, vaan että meidät on kutsuttu myös jatkamaan elämää. Ei pyyhkien pois, mitä on tapahtunut, vaan jotenkin korjaten sitä, mikä on meissä mennyt rikki, että me pystytään niin kuin elämään eteenpäin. Mm. Ja se on se kristillinen kertomus just nimenomaan kuolemasta ja ylösnousemuksesta. Sehän niin kuin tapahtuu koko ajan. Ja se tapahtuu meissä ja yhteisöissä ja ihmissuhteissa. Että elämä on niin kuin sitä, että me mennään sinne kuolemanlaakson maahan. Ja sitten jollain tavalla tapahtuu niin kuin ylösnousema, että me voidaan jatkaa eteenpäin. Ja sitä on niin kuin se armo myös. Ja se ei tosiaan, niin kuin sanoin, pyyhi pois vastuuta eikä pyyhi pois tapahtunutta, mutta se antaa semmoisen mahdollisuuden meille tosiaan niin kuin olla olemassa ja jatkaa semmoisena ihmisenä kuin me ollaan. Ja sitten myös nähdä, kun mä ajattelen, että syyllisyys esimerkiksi tai sitten rikotuksi tuleminen, niin se värjää helposti sen minuuden ja olemisen niin kuin semmoiseksi tummaksi ja synkäksi. Ja mä ajattelen, että armo ei ole sitä, että se kaikki muuttuu niin kuin puhtaaksi ja vaaleaksi, vaan sitä, että me saadaan nähdä niin kuin rehellisesti, että minussa on näin monta puolta. Että minussa on nämä vaikeat asiat ja minun persoonallisuuteni rakenteen ongelmat ja nämä, mutta samalla minussa on mahdollisuus elää ja toivoa ja jopa kykyä rakastaa. Että voi nähdä ne niin kuin, että ne kaikki on totta yhtä aikaa, niin sitä on mun mielestä myös armo. Hmm. Tuo on musta ihana ajatus toi, että aina voi ylös nousta, kun tulee se kuoleman hetki niin kun itsensä kanssa tavallaan. Että kun elämä vetää nöyräksi itseni kanssa, mä en taaskaan ole sellainen kuin haluaisin taas. Mä sössin tässä ja tässä kohtaa, mutta että mä voin aina, mä saan sen niin kun ylösnousemuksen siinä ja pääsen uudestaan niin kun, tekemään asioita ehkä jalostetumpana itsenäni. Mm. Että se on tosi hieno ajatus. Ja sitten sä puhuit myös siitä, että niin kuin omistajien rajoista ja niin kuin niiden vetämisestä. Mä itse olen sellainen, että mä oon aika pitkään saatan säilyä. Mä saatan kestää tosi paljon niin kuin huonoakin käytöstä muiden ihmisten puolesta. Mm. Ja sitten jopa liikaa. Ja monessa kohtaa mä oon niin kuin liian kiltti ja siis... Kyllä se raja sitten toisaalta ylittyy silloin kun mä uskallan niin kun sanoa. Siis mä harjoittelen sitä, että mä uskallan sanoa, kun mun raja ylittyy, ennen kuin se edes ylittyy tällä hetkellä. Mutta semmoinen kiltin tytön syndrooma on ollut se, minkä kanssa on hirveästi tehnyt töitä. Ja siis se, että mut on kasvatettu kiltiksi
ja vähän niin kuin nöyristeleväksi. Niin siinä on kyllä ollut nyt hommaa tässä elämän aikana opetella. Joo, ja näissähän on niin kuin paljon, siis en ajattele, että tämä yksin selittää, koska me ollaan myös kaikki omia persoonia, mutta on myös paljon semmoista niin kuin sukupuolittunutta normatiivista roolitusta, että millainen, millä tavalla vaikka nainen tai mies tai muu ihminen saa ottaa niin kuin tilaa. Ja millainen esimerkiksi vihastuminen on niin kuin sallittua. Että jollain tavalla mä ajattelen, että armo on myös sellaista, ja anteeksi antamus, että se voi tehdä ihmisestä niin kuin vahvemman. Eli jotenkin voi antaa niin kuin voimia löytää niitä omia rajoja, koska se ei ole myöskään lahja kellekään muulle, että ihminen antaa niin kuin kävellä itsensä yli. Että se ei kasvata ketään, eikä se lopulta saa aikaan niin kuin mitään hyvää. Mutta se on tietenkin helpommin sanottu kuin tehty se rajojen piirtäminen. Että ehkä elämä niin kuin meissä, haluaisin nähdä, että elämä meissä niin kuin voi vahvistaa niitä rajoja. Ja kun sanoin tuossa aiemmin, että me niin kuin elämässä löydetään itsemme usein vähän niin kuin siitä samasta kuopasta tai vaikka toimimasta samalla ikävällä tavalla, mikä on tietysti hirveän haavoittavaa, koska me haluttaisiin, ihminen ei tee sitä hyvää, mitä haluaa, vaan sitä pahaa, mitä ei halua, niin se tavallaan se Paavalin niin kuin sanottama todellisuus tapahtuu meissä. Mutta mä silti ajattelen niin, että se ei ole niin kuin ikinä paluuta siihen samaan tilanteeseen, että me oltaisiin niin kuin samassa, oikeasti samassa kuopassa, vaan se ei ole niin kuin ympyrä, jota me kuljetaan ja aina palataan samaan pisteeseen, vaan se on enemmän semmoinen spiraali, että se tavallaan niin kuin syvenee. Että se mutka voi olla niin kuin samassa kohdassa ympyrää, mutta se on paljon syvemmällä ja ihminen on saanut oppia niistä aiemmista ikään kuin samoista kohdista, jolloin se mulle ainakin on hyvin lohdullinen ajatus se, että armo on myös niin kuin mahdollisuutta kasvuun. Se ei ole aina meidän luterilaisessa perinteessä sellainen vahva korostus, mikä on hirveän ymmärrettävää, koska meillä on semmoinen korostus armon niin kuin absoluuttisesta luonteesta, joka vaan niin kuin ylittää kaiken inhimillisen ja osuu niin kuin kaikkeen meissä. Mutta mä ajattelen, että se ei sulje pois sitä ajatusta niin kuin sellaisesta dynaamisesta armosta, eli siitä, joka ikään kuin on kutsu ja mahdollisuus uuteen ja mahdollisuus kasvuun ja niin kuin ihmeisiin ja semmoiseen itsen löytämiseen uudella tavalla, eli tavallaan pyhittymiseen tai miksi sitä sitten haluaa kutsua, niin se on niin kuin myös sitä. Ja samalla tavalla se anteeksi antamisen ja saamisen prosessi, että se ei niin kuin pääty siihen, vaan se onkin semmoinen niin kuin kohta, josta lähdetään polulle vähän niin kuin uudella suunnalla ja uudella tavalla. Mm. Joo. Mulla on yksi semmoinen tilanne, jossa itse olen pyytänyt anteeksi, mutta ihminen on ollut niin loukkaantunut, että hän sanoi, että sä vaan haluat pyytää anteeksi sen takia, että sä puhdistat oman fiiliksesi siitä. Ja sitten mä vaan ajattelin, että no mä en voi tässä kohtaa enää mitään. Ja sitten on niin kuin itse ajatellut, että no ei voi mitään. Et näin se nyt sitten meni. Mutta toistaiseksi itse olen pystynyt antamaan anteeksi elämässäni monessakin kohtaa. Että mulla ei ole semmoista, mitä mä en olisi voinut ikinä antaa kenellekään anteeksi. Mutta onko sulla, Marjana, elämässä ollut joku semmoinen asia, mitä on ollut vaikea antaa anteeksi? No varmasti, tai mainitsinkin tuossa, että oma kokemus on se, että nimenomaan niissä kaikkein lähimmissä suhteissa se anteeksiannon haaste on välillä ollut niin kuin suuri. Mutta kyllä toinen semmoinen, mikä tulee mieleen, on ehkä sitten semmoinen, mitä on kokenut niin kuin lapsena tässä maailmassa niin kuin eri tavalla nimeämättä nyt sit sitä, että mistä suunnasta, niin jotenkin se niin kuin oman sisäisen lapsensa puolesta anteeksi antaminen on kauhean vaikeaa. Että tuntuu, että siinä niin kuin
tullaan niin kuin lähelle semmoista niin kuin epäoikeudenmukaisuuden kokemusta tavallaan, että mutta samalla se on niin kuin hyvin hoitavaa, että voi antaa anteeksi niin kuin pienen itsensä puolesta joitain niin kuin rakenteita tai toimintatapoja, mitkä ei ole ollut välttämättä asiallisia tai oikeita, niin mutta se on ollut ehkä. Ja sitten tietenkin semmoinen anteeksi anto, jossa ei ole anteeksi pyyntöä, niin se semmoinen on mun mielestä hyvin haastavaa hyväksyä se, että mä en ikään kuin saakaan nyt tästä niin kuin tältä ihmiseltä jotenkin mitään. Mutta siinä tullaan taas siihen, että se ei ole semmoista nollasummapeliä tai mitään semmoista kaupankäyntiä, vaan ihan toisenlainen prosessi. Ja hyvin hoitavaa sekin, kun pystyy antamaan anteeksi hänelle, joka ei ehkä tule koskaan sitä pyytämään. Ja no nämä tuli mieleen. Ja sitten ehkä semmoinen yksi, mikä on niinku haastava, on myös se niinku itselle anteeksi antaminen. Mm. Että anteeksi antaminen niinku semmoisessa, missä kokee, että niinku häpeää ja kokee häpeää ja kokee semmoista niinku pieneksi jäämistä ja jotenkin sellaista rujoutta. Että kuinka antaa itselle anteeksi ja luottaa siihen, että mulla on mahdollisuus kasvaa kohti jotain terveempää ja parempaa. Että joskus ehkä se semmoinen itseruoskinta tuntuu, että se olisi mukaan jotenkin tehokkaampi tie kohti jotain kasvua. Mm. Mutta eihän se lopulta ole. Se vaan niin kuin katkeroittaa tavallaan suhteessa siihen omaan itseen. Mut tämän tyylisiä asioita tulee mieleen, kun pohdin sitä, että mikä anteeksi antamisessa on, minkälaiset asiat on niin kuin vaikeita. Mm. Ja sitten onhan se ihan niin kuin fyysinenkin asia. Esimerkiksi anteeksi annolla on paljon ihan terveysvaikutuksia, että se rauhoittaa elimistöä ja vahvistaa empatian ja elämänhallinnan tunteita. Ja sitten jos on pitkävihainen, niin se rapauttaa taas terveyttä. Ja sillä voi esimerkiksi sydämeen ja verenkiertoon huonojakin vaikutuksia. Mutta mitä sä, Marjaana, ajattelet, että mitä jos ei vaan niinku voi antaa anteeksi? Et pitääkö kaiken antaa anteeksi? No mä ajattelen, että anteeksi anto ei... Tämä on niinku semmoinen asia, mitä olen paljon miettinyt, että onko anteeksi anto niinku päätös, joka me tehdään. Mm. Onko se semmoinen niinku rationaalinen ratkaisukeskeinen päätös vai onko se enemmänkin jonkunlainen tunnekokemus tai niinku sellainen, että voiko ihminen tehdä päätöksen anteeksi annosta, vaikka hänen niinku tunne elämänsä sotisi sitä vastaan. Haluan uskoa niin kuin siihen, että ihmiselämässä ja myös niin kuin hengellisestä näkökulmasta semmoinen sovituksen todellisuus on niin kuin aina mahdollinen ja se on aina läsnä. Ja mulle itselle niin kuin kristillisessä perinteessä tärkeää on se nimenomaan, että se sovitus on läsnä niin kuin minussa ja minun ympärillä ennen mun mitään omaa anteeksi annon kokemustani, että se ympäröi minua ja se on totta. Ja sitten jos niikseen on jossakin kohdassa elämää, niin mä pystyn siihen liittymään. Mm. Mutta se ei ole semmoinen asia, joka tulisi todeksi vasta sitten, kun mä jaksan ja pystyn antaa anteeksi. Varmasti on asioita ja elämäntilanteita, joita me ei, tai ihmisten elämässä voi olla semmoisia, joita ei pysty anteeksi antamaan, ja en siitä ketään niin kuin syyllistäisi enää enempää, että mä ajattelen, että se katkeruuden ja vihan kantaminen jo itsessään on niin kuin aika niin kuin suuri rangaistus tavallaan siitä. Ja sen takia se kuoleman ja ylösnousemuksen kuvasto on jotenkin niin voimakas, että sehän niin kuin syvimmällä tavalla toteutuu sitten, kun meitä ei enää niin kuin ole. Mm-hmm. Että sitten kaikki se katkeruus ja kaikki se viha ja kaikki, mitä meillä on satutettu, niin se
se kaikki niin kuin saa ihan toisen asun ja se on toisin. Mutta se, että voiko se ihmisen elämä aikana, onko se niin, että se voi aina täydellistyä, niin varmasti on niin, että ei. Ja silloin, niin kuin, no nyt toistin jo itseäni, mutta silloin mulle on tärkeä se mielikuva siitä, että se sovinnon todellisuus on olemassa, vaikka mä en nyt tällä hetkellä pysty siihen itse liittymään. Mm. Jotenkin se ajatus siitä on niin kuin kannatteleva ja tärkeä. Mm. Ja sitten jos ajatellaan anteeksiantoa ja sovintoa, niin ne eivät ulotu vain niin kuin muutaman ihmisten välisiin asioihin, vaan voi liittyä myös yhteisöjen asioihin. Niin minkälainen prosessi sovinnon tekeminen on yhteisöjen välillä? No joo, tämä on semmoista niin kuin tematiikkaa, jota on itse saanut teologina olla niin kuin tarkastelemassa ja oppimassa erilaisista yhteisöistä. Ja mä ajattelen niin, että tämmöisissä yhteisöllisissä prosesseissa, missä usein puhutaan sitten niin kuin monisukupolvisista ketjuista ja rakenteista, niin niissä se sovinto on niin kuin todella semmoinen pitkäkestoinen ja syvä prosessi. Ja se vaatii niin kuin hyvin monenlaista dialogia ja se vaatii myös niin kuin esimerkiksi sellaista niin kuin valta-analyysiä, mitä, että sovintoa ei voi rakentaa ilman niin kuin vallitsevan tilanteen ja sitten toisaalta menneen tunnustamista hyvin syvällä tavalla. Ja mä ajattelin, että näissä jatkumoissa niin kuin yhteisöjen keskellä, niin nimenomaan minkäänlaiseen rauhaan ei voi niin kuin loikata ilman sitä totuutta ja ilman sitä, että kaikkien roolit nähdään, mitä on tapahtunut, minkälaista valtaa siihen on sisältynyt, mitä eri osapuolet on joutunut kokemaan. Ja jotenkin mä ajattelen, että tässä mielessä myös se sitoutuminen sovintoon on niin kuin uskallusta kohti jotain uutta. Ja siinä kaikki osapuolet voivat niin kuin elpyä ja tervehtyä. Ja jollain tavalla se totuuden kohtaaminen on niin kuin eri osapuolille erilainen tie ja erilainen prosessi. Ja se täytyy niin kuin kulkea ennen kuin semmoinen sovinto on mahdollinen. Ja sovinto on mun mielestä myös niin kuin aika semmoista sotkusta. Et sovinnon teko on sotkunen prosessi. Siinä on kyse niin kuin hyvin kokonaisvaltaisesta semmoisesta transformaatiosta, jotenkin muutoksesta. Ja se ei niin kuin tarkoita jonkinlaista riidan tai konfliktin poissaoloa, vaan kykyä niin kuin kohdata niitä. Ja ehkä kristillisestä näkökulmasta voisi niin kuin sanoa niin, että sovitusta edeltää aina niin kuin risti. Ja risti on niin kuin raastavaa ja outoa, pelottavaa, siihen liittyy kipua, jopa välillä totaalista hiljaisuutta. Mutta sitten samalla niin kuin vahva muistutus siitä, että mikään ei niin kuin pääty siihen. Että jos me siedetään semmoinen ajoittainen epämukavuus ja jännite, niin samalla me niin kuin ruokitaan sitä toivoa, jolla matkalla me ollaan kaikki vähän niin kuin toistemme sisaruksina, vaikka me ei tiedetä, mitä toiset elää läpi. No tämmöisiä ajatuksia niin kuin sellaista yhteisöllisestä sovinnosta ja anteeksiannosta. Ja se on tosiaan niin kuin vaan tämmöinen matka, että se ei ole koskaan tapahtuma, vaan se on niin kuin aina matka. Mm. Mä menen vielä vähän tuohon, että voiko olla anteeksiantoa ilman katumusta ja syyllisyyden tuntoa. Että ihan jos laajasti ajatellaan anteeksiantoa ihmisten kesken, yhteisöjen kesken, niin että voiko olla? No, kuten tuossa puhuttiin, niin mä ajattelen, että anteeksiantoa voi olla ilman anteeksi pyyntöä. Mm. Ja siinä mielessä myös ilman katumusta, koska anteeksi antaminen on nimenomaan tapa päästä irti katkeruudesta ja päästä irti kostonhalusta ja tämän tyyppisestä. Mm.
Mutta kyllä mä ajattelen, että se katumuksen syvä ymmärrys on kauhean tärkeä, koska se on niin kuin asenne ja tapa katsoa maailmaa. Että mä pystyn katumaan ja mä pystyn myöntämään niin kuin sitä omaa rikkinäisyyttä ja pahuutta. Ja tässä mielessä mun mielestä on hirveän hienoa, että meillä on kristillisessä perinteessä ja meidän niin kuin rituaalisessa perinteessä, eli Jumalan palvelus elämässä on nimenomaan tämä rippi ja se, että se on meillä, me mietitään meidän messua luterilaisessa perinteessä esimerkiksi, niin että se on niin kuin sen yhteen tulemisen alussa tämmöinen kollektiivinen tunnustautuminen, eli me niin kuin yhdessä tunnustetaan kaikki se, missä me ollaan niin kuin rikottu ja missä me ollaan jääty vajavaiseksi. Ja sitten siihen kohdistuu niin kuin tämä armon sanoma. Niin se on semmoinen, taas toistan tämä sanapari, mutta niin kuin hengellinen harjoitus, että kun se tapahtuu uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Ja siinä ei listata jotain tiettyjä tekemisiä aina, vaan se on niin kuin tämmöinen asenne, että mä saavun tähän tilanteeseen tällä asenteella, että mä haluan myöntää, että mä oon jäänyt vajaaksi ja sitten mä saan sen anteeksi. Niin sen tyylinen hengellinen harjoitus, jota tietysti omassakin rukouselämässä voi niin kuin ruokkia, niin se tavallaan laittaa meidän sielua ja henkeä ja niin kuin myös rationaalista mieltä niin kuin siihen suuntaan, että jos sitä harjoittelee, niin ihan niin kuin mitä tahansa asiaa harjoittelee maailmassa, niin sitten sun mieli ja keho niin kuin löytää sen suunnan. Niin sen takia musta on hienoa, että meillä on tämä ripin perinne, jossa sitä harjoitellaan jatkuvasti. Ja se auttaa meitä myöntämään sen, että me ollaan ihmisen kokoisia, että me ei olla jumalia, vaan me ollaan ihmisiä ja me ollaan niin kuin epätäydellisiä. Niin kyllä mä haluan ajatella, että sillä on sillä katumuksella, kun kysyit, että onko anteeksi anto ilman katumusta, niin varmasti on, koska jotenkin myös armo, Jumalan armo osuu meihin jo ennen meidän mitään omaa katumusta. Mutta että sillä katumuksella on itsessään semmoinen hoitava niin kuin ulottuvuus, että tavallaan sen puuttuessa niin mä oon ehkä vähemmän kosketuksissa siihen, kuka mä ihmisenä olen. Mm-hmm. Vähän niin kuin heikommin kosketuksissa siihen sielulliseen todellisuuteen, että kuka mä oikeastaan oon ja mitä rumaa musta on ja että mä kestän sen ja että mä pystyn niin kuin jatkaa sen asian kanssa, että mä oon tämmönen, kun mä olen. Niin se, siinä mielessä se katumuksen merkitys on hyvinkin sillä tavalla painokas. Mm. Mä huomaan, että me ei olla käytetty tässä keskustelussa sanaa synti ollenkaan. Mm. Että synti on semmoinen, mikä saadaan anteeksi ja mitä kadutaan. Mutta toi on just hyvä ajatus toi, että liturgiassa on mukana se aina se, että kadutaan. Ja tavallaan, että jos ei kirkossa käy, niin sit voi varmaan niinku itse niinku miettiä myös sitä, että et tuo niitä asioita säännöllisesti esiin ja miettii niitä, jos haluu niinku lähteä muuttamaan omaa käytöstään. Niin, kyllä. Ja jos siihen rukoukseen tai meditaation tai mitä ikinä se kullekin on, niin jos siihen pystyy yhdistämään sitten sen niin kuin armon todellisuuden, että mä katson niitä asioita niin kuin armon valossa. Mm, jos mä katson niitä semmoisena niin kuin moralistisena prosessina, niin se ei välttämättä ruoki samoja niin kuin ulottuvuuksia. Mutta synnistähän siinä nimenomaan on kyse. Siis siinä, että me ollaan niin haavoittuvia ja me haavoitetaan toisiamme ja me niin kuin revitään rikki semmoisia suhteita, jotka olisi niin kuin tärkeitä. Että mä ajattelen itse niin, että synti on aina semmoista yhteyden rikkoontumista. Mm. Ja kun mun yhteys rikkoutuu tähän maailmaan, universumiin, luomakuntaan, toiseen ihmiseen, ihmisyhteisöihin, Jumalaan, niin sitä katkerammaksi ja niin kuin ahdistavammaksi se oleminen niin kuin käy. Ja siinä mielessä se sovitus, anteeksianto ja muu, niin se on niin kuin yhteyden korjausta. Mm. Että me korjataan näitä yhteyksiä, jotka on mennyt niin kuin rikki. Että siitähän niin kuin tavallaan luomiskertomuskin, joka on kertomus meistä kaikista niin kuin kasvussamme ihmisiksi, niin se kertoo nimenomaan siitä, että niin kuin yhteys menee rikki.
Ja mä ajattelen niin, että semmoinen terve ja syvä anteeksi annon prosessi, niin se on juuri yhteyden korjaamisen prosessi. Mietitään vielä armoa. Armosta ollaan jo puhuttu paljon. Professori Paavo Kettunen määrittelee tai miettii, että armo, että voiko sitä edes tarkkaan määritellä, että se on kaiken elämän lähtökohta ja ylläpitäjä. Siinä ihminen saa ennen kuin hänelle on voitu antaa mitään. Armo on lahja. Näetkö sä Marjaana Toiviainen armon näin vai miten sä näet armon? No mun mielestä se oli hieno kuvaus ja näin itsekin paljon samoin, mutta on vielä jotenkin miettinyt tuota lahjaluonnetta, että lahjassa on sitten joskus kuitenkin sen näkökulma, että se täytyy vähän niin kuin ottaa vastaan tai sillä tavalla. Mutta mä ajattelen armoa sellaisena, että esimerkiksi kun me saadaan kasteessa armo, jos kaste tapahtuu vauva-iässä, vaikka sen kuukauden ikäisenä, niin silloin niin kuin lapsi ei edes vielä tiedä itse, että hän on olemassa oleva ihminen. Hän ei niin kuin ymmärrä, että hän on erillinen tässä maailmassa muista ihmisistä. Ja se armo osuu niin kuin jo siihen todellisuuteen. Että mä haluaisin ajatella, että armo on semmoista, niin kuin, jossa voi niin kuin velloa ja sukeltaa. Ja jossa me tavallaan eletään ja liikutaan. Ja se on jotenkin semmoinen... Armo on niin kuin hyvin radikaalia ja syvää niin kuin olemisen muotoa. Ja me ihmiset saadaan tulla siitä niin kuin osalliseksi, mutta me ei tavallaan sitä tehdä. Eikä se ole niin kuin minun voimassani, että maailma on armoa pullollaan, vaan se on niin kuin juuri toisinpäin. Ja siihen liittyy myös se, kun mainitsin tuosta aiemmin tuosta oikeudenmukaisuuden näkökulmasta, että armohan on, jos oikeudenmukaisuus on yksi äärimmäisen tärkeä asia, niin armo on sitten vielä ihan toinen, ihan toisenlainen. Että siinä kaikki inhimilliset pudotuspelit niin kuin katoaa. Ne vaan niin kuin nollaantuu, katoaa ja jää semmoinen puhdas, hoitava ja niin kuin ihmeellinen rakkaus. Ja jotakin sellaista siinä armossa on kyse. Se on ihmeellistä ja jotenkin tosi kiitollinen olo, että on armo. Joo, ja sitten mun mielestä roomalaiskirjassa on niin hienosti sanottu se, että siellä missä nyt en ihan muista suoraan lainasta, mutta missä niin kuin synti on tullut suureksi ja missä nimenomaan tämmöinen kipu ja rikkominen on tullut niin kuin ihmisen osaksi, niin siellä armo on tullut ylenpalttiseksi. Se ylenpalttinen on musta kauhean hieno sana, että se on jotakin semmoista, että nimenomaan sitä riittää niihin prosesseihin, joissa me itse ei vielä tiedetä, ollaanko me valmiita anteeksi antoon tai pystytäänkö me pyytämään anteeksi, niin se on niin kuin ylenpalttista niissäkin tilanteissa. Kyllä. Kaikki elämän kivut eivät ole anteeksi annettavissa. Kaikkia ei voi eikä tarvitse sovittaa, mutta jokainen ihminen tarvitsee armoa ja sovintoa, näin professori Paavo Kettunen on myös kirjoittanut. Ja Marjaana Toiviainen, kiitos paljon, että sä pääsit meidän vieraaksi. Lämmin kiitos, että sain olla mukana. Kuuntelemasi podcast on Kirkko ja kaupunkimedian tuotantoa.